tässä on ollut koko päivän tämä digitaalisuus läsnä. Ja siinä me suomalaiset ollaan hyviä. Nyt meidän tietysti pitää saada se niin, että myös yritykset kautta linjan alkaa käyttää digitaalisuuden ja sen mahdollisuuksia. Ja teollinen internet ja Internet of Things tekee tuloaan. Ja mielestäni meillä on Suomen paras herra siitä kertomaan. Eli Sihvosen Pekka, Sivonen, anteeksi. Ja sulla on aika mielenkiintoinen, ole hyvä, tervetuloa. Niin sulla on aika mielenkiintoinen tausta ja vähän lyhyesti siitä ensin. Joo, kolmannen, hyvää iltapäivää, iloista iltapäivää kaikille. Kolmannen sukupolven yrittäjä, hyvät geenit. Isän veli täytti justiin 100 vuotta, mä oon nyt 53, tämä futismatsi on vasta siirtymässä toiselle puoliajalle. Kukaan ei tiedä, paljonko tuomari antaa lisää aikaa, ja tällä asenteella tämä peli ratkaistaan viimeistään rankkareissa. Luonut 1600 työpaikkaa Digia Oyj-nimisessä yhtiössä, jonka perustin 1997. Viimeiset 3 vuotta mä oon nyt ollut tuolla Aalto-yliopistossa. Menin tavallaan toista kertaa elämässäni seuraavan sukupolven ja sitä seuraavan sukupolven keskelle keksimään itseni uudelleen. Ja olen vetänyt siellä nyt viimeiset 2,5 vuotta AppCampus-nimistä hanketta, joka on tämmöinen Windows Phone-applikaatioiden kehitysohjelma. Alun pitäen charteri oli tehdä siitä kotimainen ohjelma, mutta 102 maata on ollut niin kuin se Global Reach ja 4500 applikaatioideaa on seulottu, josta 400 on valittu sitten tämän ohjelman kehityskohteeksi. Parakkaa työskentelen kuumeisesti uuden terveysteknologian kiihdyttämän parissa, joka on tarkoitus julkistaa tämän kuun lopussa. Hienoa. Miten me saadaan näistä meidän kiertotalousfirmoista yhtä seksikkäitä kuin näistä digitaalisen sovellusten yrityksistä? No joo, oikeastaan voisin ottaa sen conclusionin, mihinkä olin tulossa tänään, niin tähän alkuun. Suosittelisin joka ikisellä, joka salissa on, niin sitä samaa, minkä mä oon tehnyt nyt parin otteeseen. Eli menkää sinne seuraavan sukupolven keskelle, ottakaa sieltä muutama noviisi, kisälli, oppipojaksenne, tytöksenne, ja keksikää siinä yhteydessä sitten itsenne uudelleen. Meillä on kansakuntana aivan mieletön mahdollisuus tässä, koska meillä on nyt justiin työelämään tulossa ensimmäiset sukupolvet, jotka on ollut koko ikänsä internetissä. Ja se, mitä mä puhun kohta tuossa noin, niin selittää teille ja antaa ehkä hyvän syyn siihen, miksi jokaisen kannattaisi näin tehdä. Hienoa. Kiitos ja tervetuloa. Kiitoksia. Joo, itsensä uudelleen keksimisestä on kysymys teollisessa internetissäkin. Ja itse asiassa puhun ehkä enemmänkin kuin pelkästään teollisesta internetistä, niin puhun Internet of Everythingistä. Koska jokainen meistä haluaa olla future-proof ja Internet of Everything on se loppupeli. Se, että me ollaan tehty siitä insinöörejä varten, me ollaan hyvin, hyvin engineering-orientoitunut kansakunta, ja me ymmärretään absoluuttisia numeroita, eksakteja käsitteitä, ja sen takia insinöörejä varten tästä Internet of Everythingista on pitänyt tehdä tämä teollinen internet-osajoukko. Tässä on paljon mahdollisuuksia, ja vaatii avointa mieltä, ja tietysti kun on miettinyt tässä kaiken näköistä matkan varrella tehtyä, että mikähän mahtaa olla se tehtävä, mihinkä ollaan valmistautumassa ja valmentautumassa, niin se, mitä tapahtuu seuraavaksi, niin on niin mielenkiintoista, että musta tuntuu, että 110% kaikki se, mitä mä oon saanut tässä elämässä työuran varrella ja ihmisenä oppia, niin sen voi laittaa käytäntöön. Yleensä, kun puhutaan megatrendeistä, niin ne on nämä oikeilla olevat asiat, jotka on lainattu tuolta Lundmarkin Pekan esityksestä Konecranesilta. Tuossa muutama kuukausi sitten tavallaan syvennyin miettimään, että mikä tämä oikein on tämä ilmiö, että missä me oikein mennään, miksi tämä ei vaan niin kuin tämä kone tahdo lähteä nousuun, miksi lama jatkuu 6 vuotta ja mikä on tämä iso viitekehys, miksi tämä syysmyrsky ei mene ohi, miksi tuiskua edelleenkin. Ja nämä on tavallaan niitä findingsia, mitä mä tein. Eli ne kaikkien megatrendien äidit on tosiaankin tämä, mitä mä sanoin siitä, että meillä on tulossa ekat
ikäluokat, jotka on ollut koko ikänsä internetissä. Minulla on itselleni 18, 20, 21-vuotiaat lapset. Ne on ollut koko ikänsä internetissä. Mä annoin niille koneen 1,5-vuotiaana jokaiselle. Puolet kaikista tuntemistamme työpaikoista häviää seuraavan 20 vuoden aikana. Samanaikaisesti meidän eliän ennuste nousee aika kovaa vauhtia, eli joka ainoa meistä saa valmistautua siihen, että se ei ole ainoastaan tämä yksi työura, vaan meillä on 2, 3 tai 4 työuraa, joihin meidän pitää olla henkisesti valmistautuneita. Sen takia kannattaa muuta hoitaa myöskin sitä fysiikastaan ja pitää siitä huolta. Internetissä tulee olemaan eri ennusteiden mukaan 50 miljardia laitetta vuonna 2022, eli ihan muutaman vuoden kuluessa. Robotisaatio, globalisaatio tapahtuu tässä rinnalla. Me ollaan siirtymässä kohti maailmaa, jossa kaikki lopulta on kytketty. Ja meillä on kaikilla jo tällä hetkellä erilaisia laitteita, jotka on kiinni internetissä. Ja mä kerron kohta, kuinka hurjaksi tämä kiihtyy tämä kehitys. Me ollaan vastikään siirrytty 4G:n käyttäjiksi. 5G tulee todella mullistamaan, ja se on se teollisen internetin ja Internet of Everythingin enableri. Täällä varaudutaan seuraavan 10 vuoden aikana 500 miljardiin kytkettyyn laitteeseen. Ja jos meitä on about 7-8 miljardia ihmistä maapallolla tällä hetkellä, niin toi tietää aika montaa laitetta sitten jokaista nuppia kohti. Me tulee älykkäät sähköverkot, me tulee, niin, Jumala sanoi aikanaan, että tulkoon valkeus, ja valkeushan tuli. Tässä kontekstissa se tarkoittaa sitä, että LED-valon, LED-lamppujen kautta tulee tiedonsiirtoyhteys. Se on laboratoriossa testattu jo 155 megaa sekunnissa LEDin kautta. Älyliikenne tulee olemaan yksi hyvin, hyvin nopeasti lähivuosina sisäänvyöryvä teknologia. Heikki Martala hienosti puhuu, ja hienoa nähdä, että toi firma on tarkistanut kellot ja toimii edelläkävijänä tulevaisuuden toimiston rakentamisessa. Monella tapaa työ virtualisoituu, tulevaisuuden toimisto tulee olemaan hyvin, hyvin erinäköinen paikka kuin millaisena me tunnetaan se tällä hetkellä. Ja tässä isona driverina on nimenomaan se, että se internetti on kaiken kattava, se kattaa ja on imassut meidän prosessit, datan, erilaiset fyysiset laitteet ja lopulta myös ihmiset. Tämä on se, mitä me tänä päivänä, kun me katsotaan tällaisia coworking spaceja ja erilaisia toimistoympäristöjä, toi näyttää enemmän yökerholta jo, ei oikeastaan niin kuin perinteiseltä työpaikalta ollenkaan. Tämä on välimuoto siitä ajattelusta, jossa nimenomaan työpaikat muuttuu kohtaamiksi paikoiksi, ja se työ tapahtuu sitten on the road, at home, or wherever, in between. Ja se, että mihin se työ sitten muuttuu kaiken tämän kehityksen ja teknologian eteenpäinmenon kannalta, niin tietysti tuo hyvin, hyvin mielenkiintoisen haasteen siihen, millä tavalla me koulutetaan meidän lapsia ja tulevia sukupolvia, jotka siinä maailmassa, josta tuossa kerroin äsken, että puolet kaikista tuntemistamme työpaikoista häviää seuraavan 20 vuoden aikana, niin tämä sukupolvi, joka nyt menee kouluun, niin ne joutuu opettelemaan asioita ja työtehtäviä työpaikoissa, joita ei ole vielä olemassa, joissa käytetään teknologiaa, jota ei ole vielä keksitty, ja sillä teknologialla ratkotaan ongelmia, joita ei ole vielä edes identifioitu ongelmiksi. Miettikää, mikä haaste se on meidän koulumaailmalle. Ja tulevaisuuden koulu tässä mielessä, josta Suomi tunnetaan, niin tulee olemaan myöskin hyvin, hyvin erinäköinen paikka kuin millaisena me tällä hetkellä sen tiedämme olevan. Älyliikenne tulee kovaa vauhtia, ja tässä ollaan Suomessa pitkällä, mutta niin ollaan muuallakin. Itse ajavat autot, muutkin kuin Google, Googlen autot, on tätä päivää ja todellisuutta, ja tässä tulee lainsäädäntöä meilläkin voimaan nopealla aikataululla, joka mahdollistaa tämän näin. Ja
tuossa on tyypillinen autojono matkalla Tampereelle Helsingistä muutaman vuoden kuluttua. Meillä on paraikaa rakenteella tätä avainteknologiaa, joka mahdollistaa tämän liikkuva laajakaista 5G-paikannus, älypuhelimet, ajoneuvojen automaatio. Tämä on sellaista asiaa, jota ei tietenkään tarvitse suomalaista olla yksinään tekemässä. Tuossa on kuva korealaista moottoritiestä 2017. Ei onnettomuuksia, ei pysähdyksiä, ei vikatilanteita. Eli käytännössä niin kuin tullaan siirtymään varsin nopeassa aikataulussa tällaiseen autoilukokemukseen, joka on hyvin, hyvin erilainen kuin se, minkä me tällä hetkellä tunnetaan. Auto muuttuu kaiken tämän keskellä. Erinomaisen hieno esimerkki muuten siitä muutoksesta, mitä suomalaiset firmat on mukana tekemässä maailman johtavien autotehtaiden kanssa, on tämä käyttöliittymä, joka on Audi TT:stä, joka on nyt sitten vyörymässä suomalaisen firman tekemä, on vyörymässä 20 eri automerkkiin, ja muun muassa koko Audin mallisto tullaan tekemään tämmöisenä tietokonepohjaisena mittaristona. Autosta tulee tietokone, se on jo sitä monella tavalla, ja tästä tämmöisestä Google-tyyppisistä autoista ja niiden välimuodoista, niin tämä on se, mihin me ollaan sitten siirtymässä. Sanoisin 5-10 vuoden aikataulussa, niin meillä on mahdollisuus siirtyä tällaiseen älyliikenteeseen, jossa me ostetaan liikennepalveluna ja Traffic as a Service, jossa voidaan ostaa sitten samalla tavalla kuin me ostetaan operaattorilta liittymä omiin data- ja puhetarpeisiimme, niin me ostetaan samanlainen paketti sitten, joka pitää sisällään tavallaan tällaiset vihivaunumaiset autot ja liikennekonseptit. Ja näitä tulee olemaan sitten sillä tavalla, että se on saatavilla myöskin tuolla maailmalla, eli tämmöinen businessluokan maailmanlaajuinen konsepti. 3D:stä on viime vuosina puhuttu paljon. Hyvä kysymys on se, että mitä voi tulostaa 3D-tulostimella. No, tuossa on vasemman puolessa yläkulmassa omakotitalo, joita tulostettiin pari tusinaa vuorokauden aikana 3D-printerillä Kiinassa viime kesäkuussa. Eli antakaa ajatuksen lentää, että mitä kaikkea voi, betonista voi tulostaa kokonaisen omakotitalon tarvittaessa, ja pienemmät kappaleet on tietysti sitten niin kuin huomattavastikin todennäköisempiä. 3D on teknologiana sellainen, että se tulee mullistamaan monia maailmanlaajuisia tuotantoprosesseja, ja muun muassa Jenkeissä tämä on huomattu sillä tavalla, että se tuotanto on jo palaamassa tuolta Aasiasta, että minkä ihmeen takia tavarat ja pääomat pitäisi olla sitoutuneena pitkäksi aikaa siihen tuotanto- ja kuljetusprosessiin, logistiikkaan, jos me pystytään tuottamaan siellä ja tulostamaan siellä kuluttajan kotona. Esimerkiksi Gucci'n kengät on hyvä esimerkki tästä. Me ollaan terveydessä ja terveysteknologiassa mielettömän vallankumouksen edessä. Tuossa noin 3 ennustetta on tavallaan niin kuin konsensus asiantuntijoiden tiimalta, että mitä meille tulee mahdolliseksi seuraavan 20-40 vuoden aikana. Me tullaan saavuttamaan muun muassa disease immunity, joka tarkoittaa sitä, että me ei enää kuolla tauteihin. Meille tulee telemikroskooppinen näkö, joka skaalautuu mikroskooppisesta aina tuonne kaukaisuuteen. Ja sitten meille tulee telepatia ja tämmöinen aivojen ja tietokoneiden välinen yhdistelmä. 10 metriä mun nykyisestä istuinpaikasta, niin tätä asiaa tutkitaan, ja me ei ole kovin kaukana tuostakaan asiasta. Mobiiliterveys ja hyvinvointi, iso mahdollisuus Suomelle. Tällä hetkellä terveysteknologia 3 miljardin euron business. Musta tuntuu, että se haaste, minkä mä otan nyt seuraavaksi vastaan, niin me ollaan erittäin epäonnistuneita, jos se on vähemmän kuin 10 miljardia 10 vuoden kuluttua tämä business. Ja tässä kohti niin tietysti meidän sote-uudistus ja mitä kaikkea siitä seuraa, niin on hyvä kasvun ajuri ja uuden terveysteknologiateollisuuden
yritysten moottori ja bensiini siihen. Aivan huikea mahdollisuus. Ja mä luulen itse asiassa, että mennään 3 vuotta tästä näin, niin tämän tyyppiset laitteet, kuten tämä Samsungin älykello, jossa on sydämen pulssin mittaukset sun muut, niin näitähän oli jo, okei, tämä on 400 €, 29,90 oli jo Tokmannilla myynnissä jouluna, ja 3 vuoden kuluttua niin Nordea tai OP hankkii meille kaikille. Ja siinä on samassa sitten meidän plussakortit, meillä on S-kortit ja avaimet, ja auto lähtee käyntiin ja kotiovi aukeaa. Muuttaa aika monia asioita. Tämä on niin hyvä kalvo, että sitä ei tarvitse vaihtaa. Joo. Nyt mä vähän raflaan tässä näin. Tässä on Singularity Universityn yksi porukka, joka on viemässä mehiläiset verkkoon. Hollantilainen firma on vienyt jo lehmät verkkoon. Mä suosittelen, että tekin menette sinne osaksi tätä Internet of Everythingia. Mehiläisiä tullaan käyttämään jatkossa. Tämä firma on kehittänyt konseptin, jolla sinne mehiläispesään laitetaan moduli, joka mahdollistaa sen mehiläispesän logistiikan seuraamisen. Eli tiedetään muun muassa, koska kannattaa mennä hunajaa hakemaan. No, seuraavaksi tätä teknologiaa tullaan käyttämään sitten ihmisen ja mehiläisen välisen kommunikaation aikaansaamiseksi. Eli kehitetään kieltä, ja viimeisin vaihe tässä Boldissa tuoteskenaariossa on se, että nämä mehiläiset muodostaa mesh-verkon, jolla kerätään tietoa esimerkiksi Ebolan tyyppisistä ilmiöistä. Eli mehiläiset muodostaa tiedon keruujärjestelmän lennellessään tuolla kukkaspellolla. Okei, muutamia johtopäätöksiä. Teollinen internet ja digitalisaatio kaiken kaikkiaan, niin se ei ole hirveän armollinen. Winner takes it all. Me ollaan menossa talouteen, jossa tunnetaan vain nollia ja ykkösiä. Ei ole kakkosia eikä kolmosia. Ja voi kun tämä olisikin niin sulosta, että meillä on sinikäyrä, tämmöinen bell curve, jonka mukaan asiat sitten niin kuin syttyy ja sammuu. Mutta aika monella toimialalla tullaan näkemään ilmiöitä, että se onkin hain evä käytännössä, tämä sinikäyrä. Että siitä on vain puolet. Se loppuu se business kertaheitolla. Ja sen takia niin on olennaista se, että me siirrytään service designin kautta vähän monimutkaisempiin palveluiden ja asioiden yhdistelmiin, rassataan ne meidän liiketoimintaprosessit, identifioidaan nopeasti muutoskohteet, liikutaan nopeasti ja käytetään muun muassa ne pienet innovatiiviset yritykset osana tämmöistä Open Innovation-konseptia, mistä täällä aiemmin oli puhetta. Tietoturvajohtajan ja tietohallintojohtajan kannalta tämä on tietysti niin kuin kuulostaa aivan kammottavalta ja kamalalta, mutta kun ne on justiin tottunut siihen, että kaikki oli niin kauniisti hanskassa ja kaikki oli niin kuin omissa siiloissaan ja oli firewallit ja kaikki. Mä oon viimeiset 30 vuotta niin tunnustanut porterilaista arvoketjuteoriauskoa, ja nyt siihen on tullut päivitys. Eli Porter ja Heppelman oli viisaat päänsä kipinoiden yhteen. Ja se, mitä länsimaiset teollisuudet tulee oikeasti tarvitsemaan ylipäätään säilyäkseen hengissä, niin fyysisten tuotteiden rakentaminen ei kerta kaikkiaan riitä enää. Niin kuin Kempin toimitusjohtaja tuossa äsken totesi, 600 kiinalaista firmaa pystyy tekemään sen samanlaisen periaatteessa hitsausteknologiaan. Meidän pitää pystyä rakentamaan järjestelmiä, jotka tekee systeemien systeemeitä. Ja raktori esimerkiksi, niin sen täytyy olla osa kokonaista maanviljelysjärjestelmää. Ja koska muuten se on niin kuin aivan liian helppo kopioida. Kaivoskoneet, ihan samalla tavalla, niin suomalaisten kaivosteknologian valmistajien pitää olla tekemässä systeemiä, joka mahdollistaa sen, että siellä ei ole yhtään jampaa alhaalla montussa, vaan koneet hoitaa sen asian automaattisesti. Harvard Business Review viime vuoden marraskuu
joulukuu, kaksiosainen juttu, kansijuttu molemmissa, kaivakaa käsinne, löytyy verkosta, hbr.com. Digitalisoituminen vaikuttaa moneen kuluttajaliiketoimintaan. Täällä on päivän mittaan puhuttu erilaisista asioista, asunnon vuokrauksesta, erityistilaisuudet, siis fyysiset tilat, se, että miten ne virtualisoidaan, miten niiden käyttö jaetaan. Autot tulee olemaan yksi ilmiselvä uudelleen tuotteistamisen kohde. Second hand -markkinat, se, että miten tavarat löytää uuden käyttötarkoituksen elämän, esineiden vuokraus, jakaminen kaiken kaikkiaan. Tämä kamahan löytyy tuolta verkosta. Mä tiedän, että tuon pikkusen busy kalvo ja aika eri tässä käsittely on se aikakin loppu justiin. Tekesin Pekka Soini puhuu seuraavaksi näistä asioista. Meillä on kolme uutta ohjelmaa, teollinen internet, fifth gear ja terveyttä biteistä, 300 miljoonaa euroa uusien tuotteiden ja menetelmien kehittämiseen. Käyttäkää hyväksenne. Tuossa on yksi esimerkki, mitä mä tuun itse tekemään. Mä tuun 6-8. helmikuuta viemään 50 developeria Hyvinkäälle Konecranesin plantille, ja me katsotaan, mitä tapahtuu, kun pannaan smartwatch, älypuhelin ja tabletti juttelemaan tuon maailman suurimman konttinosturin kanssa, joka muuten kerää esimerkiksi 15 eri anturitietoa, että sitten voi syntyä kokonaisia uusia liiketoimintakonsepteja. Transformaatio kannatti aloittaa eilen. Paketoikaa ne asiat uudelleen, pankaa purkkiin, ravistelkaa ja syntyy uusia tuotteita ja palveluita. Ja sen tuloksena voi olla, että syntyy vaikka lentävä leivänpahdin sitten lopulta. Kiitoksia.